Kisatkin on tulossa. Totta kai kisameikin täytyy olla mahdollisimman freesi. Mäkin luultavasti meikkaan aamulla, vaikka mun kisat on vasta illalla. Täytyy olla aikaisin kisapaikalla ja näin. Meikin täytyy oikeasti kestää se koko päivä. Jos näiden hoitojen myötä saadaan myös siihenkin semmoinen pieni vaikutus, että se meikki pysyisi tasaisempana niin kuin koko päivän, niin olisin tosi iloinen siitäkin. Nyt on tosiaan kevät tulossa. Ulkona paistaa enemmän aurinko. Huomaan senkin, että sitten sekin niin aiheuttaa mun kasvoissa just semmoista ilmeilyä. Mä saatan siristellä ja kurtistella ja olla välillä ties minkälaisessa asennossa kasvojeni osalta. Niin mä toivon niin siihenkin näiden hoitojen myötä apua. Ja mä huomaan, että jos mä paljon siristelen ja esimerkiksi jos mä teen paljon näyttöpäätetyötä, niin mä kovasti oon silleen niin kuin kulmat kurtussa. Ja silloin kun mä keskityn, niin mä nimenomaan paljon niin kuin puristan mun kasvoilla ja nostelen ja näin. Niin sen myötä mulla on paljon päänsärkyvaivaa myös. Ja just tää niinku valon määrä, jos mä joudun paljon siristelemään ulkona tai kun mä ajan autoa, niin mä kyllä huomaan, että mulla niinku alkaa särkeä päätä herkemmin. Ihan mielenkiintoista päästä nyt näkemään tääkin, että minkälaista vaikutusta tällä hoidolla noihin päänsärkyvaivoihin. Mä oon kuullut monilta asiakkailta, että he on hyötynyt botuliinista niiden niinku päänsärkyvaivoissa. Ja kyllähän niinku esimerkiksi migreeniä hoidetaan botuliinilla. Niin ihan mielenkiintoista päästä näkemään se. Plus sitten ei näytä niin vihaselta, kun tekee töitä tai keskittyy johonkin. Että mäkin on kyllä vähän semmonen, että monesti sanottu, että mä näytän vähän vihaselta, jos mä oon keskittynyt. Se on vaan sitä, että kun mulla on niin ilmeikkäät kasvot, niin mä aina kurtistan sitten johonkin suuntaan, kun mä keskityn oikein kovasti johonkin asiaan. Tervetuloa seuraamaan mun omaa matkaa näiden Botox-hoitojen parissa. Mä innolla itse odotan jo, minkälaista lopputulosta saadaan aikaa ja kiva päästä tuottamaan teille sisältöä tästä tälleen videomuodossa.